No niin, tervetuloa taas tänne meikäläisen sähköpajalle. Täällä ollaan sähkömiehenä ja lähdetään tekemään uusia toimeksiantoja niin sanotusti. Hetkinen, käyhänpä maltus tuoliin. Ja äijällä on väiskyt ettinkin saappatilassa. Elikkä, sensori in my bedroom, darkness in my bedroom. Niinku inte bedroom, inte. Kuka tietää tämä inte? YouTubesta. Osaa tietää, osaa ei. Kato lamppu, tai tuo... Kato lamppu, josta se... Saa lampu sisältä se, mikä onkaan se satana lamppu. Ja sit tuo valo kytkin katko sinne. Katsotaanpa, tämä vaikuttaa aika helpolle. Ensimmäinen työkeikka on nyt otettu vastaan ja... You can find a list of suggested items. Jaa. Täälläkö? Ne voi kutua, joku kaapeliosto vaatii leveliä, aika jänne. Mitäpä niinku tarvii mukaan oikeesti sieltä? Vai nyt tuleeko se nyt tähän niinku... Niinku tässä se näkyy. Eli Ofnedi on nolla. Ja sitten pulppi. Add to kartti. Buy all. On niinku tosi hyvä myös niinku tosta plussaa heti, että niinku tuo peli niinku saman tien tarjoaa ne, mitä tarvitte, ettei tarvii niinku oikeesti ehtiä. Monessa pelissä niinku joutuu tosi paljon ehtimään itemeitä sieltä. Tuli päälle kyllä kovalla tuossa. Niinku pelissä on kyllä niinku kaikki kohillaan nyt, mitä ollaan pelattu niinku jakso ja tämä aloitus. Tuo kaupassa kantti oli tosi niinku sukkelasti tehty. Okei, nyt täällä näkyy sitten kaikki nämä johot näkyy, ne on tuolle highlightattu, se on myös hyvä tie, että nyt pitäis mennä sinne eikö tarkistin sinne bathroom, hei tämän bathroom on saamari. Ovi on lukossa. Missä mitään ihmettä? Missä tää nyt täällä on se bathroomi? Täällä. Tekin tosi kovalla huuttaa, mä oon itellä äänet kovalla. Mä oon itellä tosi kovalla ho. Elikkäs. Tässä on niinku kaksi lamppua pitää kahtoa. Otanko tuo on broken ainakin, okei. Okay. Vaihtiin uuteen. Se on vaihtu, että tsekattu, että pitää turn on. Tää kaikki tietää, mitä tarkoittaa turn on, niin laitetaan päälle se ja katsotaan. Antiin monta kytkintä, mä en tiedä mikä on mihinkin, mutta nyt se viittaa sitä. Tässä se nähdä, että... Saat vissiin vähän spoilaa tämä ehkä. Tästä ei nähdä, että nyt ei tule virtaa. Nyt tavallaan kytkimet päällä. Sitten tavallaan nähdä, että... Tästä niinku ei johda enää tänne se. Vaikka mä painan tästä, se ei tule tuo sama sininen, ei tule, että olisi virta päällä. Eli tässä kytkimessä on vikaa. Onko tosta liian helppoa, en tiedä. No, että vika on löytynyt nopeasti. Elikkäs täällä joku vika, katsotaan sitten. Onko nyt täällä niinku johot taas mennyt silleen mutkalle, niinku oli eka jaksossa. Sä tavallaan siinä on, mikä kurssi käyttiin. Joo, täällä on ihan rullalla kaikki. Ei me, ei toimi, kun on ihan rullattu tuli. Noin. Mistä laitetaan tuolta? Tuo. Oi vittu, oi vittu! Miksi antaa mennä sähköiskua? Perkelee! Vittu tässä aika. Ai, kaks mennä, tulla paskat housuu, vitsi! Miksi antaa mennä sähäriä nyt tuo? Mitä mä niinku saan tuo otettua? Mulla ei tässä suojavälineitä tuo. Eikö niin, mä tietenkin saa otettua nuo sähköt pois. Pääkytkimet, se on kyllä hyvä huomio tässä kohtaa, kun ruvettiin hommiin taas. Ja missä täällä sitten pääkytki on? Täällä. Ja aina kun ruvetaan töihin, niin pitäisi muistaa aina, tämä on se eka, mitä pitäisi tehdä, tämä on niinku se vaihe. Oliko nyt tuo pääkytki? Niin nyt mä otan kaikki pois päältä. On niinku varmaan se, mikä opetetaan kaikissa niinku hommissa heti ekana, että heti sähköt pois. Vaikka kyllä se niinku tavallaan se sähkö, mihin ehkä saadaan ne sähkösuojat yleensä on, mutta...
No silti on niinku... Tavallaan se eka niinku juttu, että otas virrat pois. Sitten voi tehdä hommia niinku rauhassa ilman, että pelkästä sähköisku pamahtaa. Mutta minä en oo sähkövitsin, että sä voi niinku tehdä virheitä ja oikoo vähän. Tää, eikö tuosta? Nyt miksi tämä keikka on sitten valmis? Uskoisin näin. Laitetaan tämä vusee päälle. Vusee. Nyt tää taisi tullakin. Back to office, joo. Tämä nyt officelle pääsin tästä, joo. Oli kyllä tosi helppo kokeikka, mutta saatiin silti 3 sähköiskua. Eli tavallaan 3 kertaa oltais kuoltu tai jouduttu sairaalaan. 100% kuitenkin saatiin. Mutta nyt tämä oli vasta eka tehtävä pelissä, niinku oikea tehtävä. Me saatiin aika hyvät rahat saatiin, mutta näköjään sähkömenkin hommat kannattaa. Juu, leveled appia. Electric schooli. Repair single socketti. No katsotaan, tämä on varmasti joku tämmönen keikka. Tai niinku tämmönen VR-keikka taas. Niin mä oon ihan väärin ymmärtänyt. Joo, tämä on niinku... Tässä ammatta lisää niinku ammattitaitoa. Nyt siitä varoitus taas voi tulla sähköiskuja ja paljon. Tässä pukee tuohon jonkin kumiasu, että ei tule sähköä. Joo, täällä on niinku telekkarin laitto. Tää on nyt niinku johto tippu seinästä pois. Mutta turn on the funny. Mistä on tuuleti? Täällä. Tämä on vähän raskas tämä. Ehkä tätä pitää siirtää tälleen. Tästä mä en tykkää. Näköjään se nyt... What? Tässä on niinku vaan hommat niinku tuntuu, että niinku... Vaikeuttuu. Tämä on niinku jotenkin niin raskaan tuntusta. No nyt tämä liikkuu. Jotenkin niinku näitten laitto on niinku tehty vähän vaikeeksi. Ei vaikeeta, mutta niinku... Sillä tavalla raskas, että ärsyttää näitä niinku... Liikutella. Tää niinku ei voi liikuttaa, okei, no siksi se liittääkin. Look, EU. Miten vitussa mä nyt saan sen tota... Ii, saamari. Me pitää tätä liikuttaa varmaan sitten. Aha, eli tää kai disconnecti laittanut. No, haista kuule kikkeli. Tämä on vähän niinku tehty liian ärsyttävää sitten, mä kyllä nyt täytyy suoraan sanoa. Tästä ehti annettaa raippaa pelintekijälle. Ehkä nyt se riittää, mä uskoisin, että se yrittää jotenkin mitata ees. Nytte. Sitten se pitäisi olla päällä, mutta... No nyt se lähti päälle. Ja sitten, mä en ymmärrä miksi meidän piti tämmönen tehdä. Kai nyt jokainen osaa niinku laittaa jatko johon kiinni ja... Siihen tuon tuulettimen tai minkä haluaakaan. Eikä tuohon tarvitse mitään kurssia käydä. Täällä on semmoista double ja single socketti, mitkä pitää nyt korjata. Eli täältä laitetaan kaikki sähköt helvettiin ekana. Hetkinen. Annetaan tuo seinään. Nyt ei olekaan sähköjä. Mikä on niinku tuo double socketti? Niinkö mä laittaa kiinni? Katsottaa. Okei. Okay. Tässä nyt lampussa nyt vissi on joku vikaa. Tai tässä katkaisimessa. Tänne näköjään kyllä tulee virta tänne. Kyllä nyt ennäköjään telkkaisesta ja täällä lähtee virta. Eikö ei nämä joot, ei näytä sitä. Eli joo. Ja mistä nyt vissiin pitää säätää tämä telkkarihomma. Ja tuo tuuletin, vaikka mikä lattialamppu. Ja katsottiin tämä otsikana irti tästä. Katsotaan ihan varmuuden vuoksi.
Joo joo, ei mitään, äijät ei käytä tutoriaaleja. Ei. Eikö mulla meisseli mukana ollenkaan mukaan? Just. Mitä ihmettä, onko ne tuolla pöydällä? On, mä sain, että ei mitään helvettä tätä tapahtuu. Työkalutko jäi kotiin. Mä ois mennyt kurssi ihan pilalle heti. No niin, katsotaanpa nyt sitten. Nyt löytyy oikeanlainen meisseli, avataan tuo freimi auki. Toivon mukaan saakot oli poissa. Minusta mä otin ne kyllä pois. Tässä niinku varmaan, onko se tällä väliä, miten mä laitan nämä, et sanoo mitään merkintöjä. No, toivottavasti tää nyt niinku menee oikein. Tuo on kyllä punaisella, että on varmasti väärä. Eikä se nyt kuulu olla heti niinku punaisella. Nyt se on harmaalla. Montako niinku päätä tässä oikein on, tai paikkaa? 6. Mä katson, yritän tämän palapelin selvittää. Ehkä tuo harmaista varten se nyt ei tule sähkö, mutta se on oikeassa paikassa. Nyt se on punainen, tuo on väärä. Ei, se otti toisenkin pois. Tuo nyt oli se väärä, joo. Väärä. Okei, nyt on kaikki oikein. Se on niinku tavallaan harmaa. Se on oikein, mutta se ei tule virtaa sitten. Elää. Noin. Tämä on muuten sama kuin se eka, mutta tässä on vaan 3 niinku johtohomma. No niin, ja sitten katsotaan. Nyt on niinku double soketti on korjattu. Missä se single soketti sitten on? Testi single soketti. Kun on the fan. Katsotaan. Kaikki päälle, jos katsotaan lähteekö lamppu päälle. Elä nyt, ota sitä johtoa pois. Okei. Okay. Sitten mitä tuotiinkin piti laittaa samalla päälle. Mä en tiedä, miksi tuli taas tuo tehtävä tuohon. Nyt sitten single soketti. Niin tämä on single soketti, tämä on dope soketti. Eli se nyt puhuttiin nyt niinku noista pistorasioista. Nyt mä en alussa aukannut sitä, joo. Niin single, missä 1, dope tietenkin, missä on 2. Triplessä olisi 3. Oli jotenkin vähän tyhmä, kun en tuota hokassu etiin, mutta joo, et saanut kaikkea hokasekaan. Katsotaanpa nyt tämä sitten. Korjaustama vaikuttaa, että mä oon helppoa. Mikä se täällä on vikana sitten? Tuolla on niinku punaista näyttää kaikki. Joku on täällä asentanut kaikki väärinpäin sitten. Se on niinku mahdollista. Tässä ei montaa vaihtoehtoa oo. No nyt se on. Joku on täällä käynyt asentamassa kaikki väärin, saatana. Mitä helvettiä. Toi mukaan ei ollut sähkömies, joka on asentanut kaikki täällä väärinpäin. No toivon, että joku on ollut niinku teissä itse niinku mies ollut täällä laittamassa, asentanut kaikki väärin. Se on laittanut kaikki niinku väärää. Huono tuuri käynyt jätkälle. Siis katsotaan taas tämä. No elikkäs. Nyt pitäis saada joku pistoke sitten. Varmaan tää telkkarilla toimii. Ahaa, kyllä! Ei ollut kovin haastava. Mä täällä saattaa vettämään, kun tää saattaa, että niinku täällä sisällä, mutta se olikin tuo TV. Okei. Kurssi päästiin läpi. Se oli niinku hauska kurssi. Ei oikeastaan ollut ongelmia yhtä, tuli niinku aika helppo kyllä. Tämä peli on ollut muutenkin tähän kohtaan aika helppo. Mä oletin, että tämä olisi ollut paljon vaikeampi. Nyt klapaan sähkö, nyt saa asentaa niinku, tai tonkia tai kahden noita soketin pistokkeita vissiin. Tai soket, ylipäätänsä kaikki. Joo. Se oli hauska. Ja sitten onko se joku muu täällä? Mennään heti kahtomaan, nyt saatiin saman tien meitä. Hommaa vastaava keikka saatiin saman tien. Meillä on tuo joo. Voidaan lähteä suoraan. Heti päästänyt oikeasti kentälle testaamaan tuota laittoa.
Saa nähdä, mitä nyt se käy sitten. Onnistuuko vai, että mä oon nyt niin kuin jakson viimeinen tämmönen keikka nyt tähän. Tädeilleen peli on niin taas 4/5, ihan niin kuin mahtava. Täällä on monta, nyt on liikaa keikkoja. No tämä mä saanko selvettiin ekana taas, tämä on se tärkein nyt. Miksi täällä on yksi asettu pois päältä? Täällä on joku vikaa täällä jaa. Eikö mitään? Mut se okei, että mä katson kaikki nuo järjestää. Mä en ruppeessa säätämään. No mä ihan sekaisin muuten. Nyt pitää TV. TVllä on joku niinku pistoke, mikä pitää kahta. Mistä on telkkari sitten? Täällä. Tämä nyt pitää kahtoa kuntoon vissiin. Pennan järjestää, niin ei mene sekaisin. Nuu, täällä on kaikki poikki. Mitä hittoa? Ei näitä varmaan laitettu ollenkaan. Tai yritettykään laittaa. Yleensä mä olis miettinyt, että laitettais tämmönen pistokeli vaan seinään, niin yleensä... Mä olettanut, että laitettais nuo johotkin kaikki tohon samalla, mutta ei näköjään. Onko täällä aina sama järjestys, että sininen on täällä keltainen? Taitaa olla. En oo asiantuntijan, en tiedä, mutta vois luulla näin. Aina samat. Noin. Nyt on ensimmäinen keikka. Sitten katsotaan, mikä on outletti. Mikä on outletti? Nyt en tiedä, mikä se on. Outletti on semmonen myymälä sitten. Niin kuin tiedätte, mutta... Mä tänne voin mennä. Voin, joo. Jaa. Täällä on single outletti sitten. Miten se nyt ei katsota sekte? Mitä? Niinku teki just väärän keikä. Mä katsotaan nyt nämä. Mä niin katsotaan toimiko tämä, ei niinku... Lampulla voi testata varmaan. Sama tuu, että mennään firittää. Me pitää taas mennä tänne sitten juoksemalla. Nyt on sähköt päällä. Katsotaan sitten, tuleeko näihin mitään virtaa. Ei tule. Ei tule. Voi saatana. Niin molemmat nuo pistoket on varmaan rikki sitten vai? Miksi mä en sanota auki sitten? Miks mä niinku tänne pääse? Miks mä niinku tänne mennä purkamaan? Tää on sähköt päällä, mä tiedän se nyt tähän päin. Joo, mennä tähän nyt mennä. Tää virrat pois. Kaikki varmuuden vuoksi taas. Pitäis käydä tällä tapalla yksi toivo, että se ei oo se oikee kohta. Tähän nyt täällä on laadittu sitten väärin. Olisi kiva tietää, kuka täällä on käynyt sähläämisessä täälläkin sitten. Täällä on taas kaikki laittamatta. Niin saatana, kuka täällä sählää näitä juttuja aina? Se pitäisi laittaa varmaan punainen ekana sinne reunaan, eikö se ollut? Ei, se on, nyt se on väärin. Okei, se tuli nyt tuonne. Okei. Väärä. Väärä. Tuossa se tokaa tuossa. Joo. Se meni sitten, kun kokeilin vaan, niin... Sitten joku tuolla päässä joku kilkahtaa, että se on oikein. Hyvä tuommoinen niin vaisto tällä sähkömiehellä. Jos ei kilkata, niin se on väärin. Jos kilkattaa, niin sitten sähkömiehen vaisto osuu oikein. Se onpa kyllä tyhjä väli tuolla. No se ei ole minun ongelma. Check if the outlet works. Täällä on niin monta tämmöistä outlettia, tää pitää testata. Tää nyt taas laittaa sähköt päälle. Kivaa keikka kyllä tämä. Ei no vittu, ota sitä suojaa! Äkkiä takaisin se! Okei, lähti päälle. Nyt on näistä... Tässä on kaksi enää.
kaksi outletta pitää tsekata. Tänne nyt ei päästä, tänne ei päästä. Onko nyt tämä mikä me pitää tsekata sitten? Täällä on Twin Outletti. Tänne ei voi mennä. Okei, hyvä, että niin tuo peli ei aina mennä mihin me ei tarvii mennä. Se on tosi hyvä niinku tommonen. Näihin ei varmaan pääse, joo. Tää ei oikeastaan sitten mitään muuta oo. Onko mä tää niinku lamppua korjata? En voi varastaakaan tuota. Mä tein niinku tähän en pääse mitenkään tähän käsiksi. Mä en tiedä miksi. Sehän nyt niinku täällä... Tämä soketti ja me testattiin tämäkin. Tuohan niinku TV-standi tuo. Täällä niinku muuta oo. No mikä tämä väärin sitten, katottaa. Ja nyt tietää, että sähköt on taas päällä. Tiedetään, mutta nyt kahtoo. Kaikki täällä on laitettu. Tää ei kyllä virta nyt liiku kyllä, kun täällä on kaikki harmaalla. Tää helvettiä. Mä ottaa sähköt pois. Nyt tässä alkaa niinku ongelmia selvästi kasaantua. Kaikki mä oon kyllä laitettu. Eikö tämä oikein oo tämä? Mä nyt klikattaa tää. Pitää nyt sekata kaikki mä läpi. Ihan varmuuden vaikka jos joku ruuvikki on löysällä, se ei peli edes tunnista sitä. Tämä on niinku TV-standin vieressä seuraava outletti. Se on nyt muuta outlettia vieressä. Tai voiko tää nyt laittaa edes väärin? Pitääkö tämä jollain lampulla sitten testata vielä tämä? Tämä voi mitä lampua ottaa kyyttiin. Onko täällä? Tätä vissiin voi kopeiloida. Ei voi tätä kopeiloida. Onko tämä aukasta? Ei. Voi saakeli. On niinku ongelmia. Mitä seuraavaksi pitäisi tehdä? On se lamppu. Mutta miksi nyt ei niinku tsekkaa, että se toimisi? Tuonne ulos menee tuo jonnekin. Mä en tuonne pääse. Kaikki minusta sama jutut on. Kytkimet on käytetty, että on päällä. Muihin ei tarvii koskea. Pitääkö minun tätä säätää tätä? En mä tääkään voi nyt oikeastaan. Voi saamari. Mitä mä oot oikeesti missaan täältä? Lamput toimii. Tuo korjattiin. Tämä nyt ei niinku lähde päälle tämä. Mä niinku pääsen. Miten mä nyt niinku tämän korjaan, kun mä en pääse tuonne laittamaan tota niinku kuntoon. Se on tässä ongelma taas. Tämä on nyt se vika, mikä tässä nyt on. Mutta kun mä tänne pääse. Miten mä nyt niinku korjaan tuossa, kun mä en pääse tuonne. Näin. Tuo on oikein. Miksi edelleen tarkoittaa tätä? Edelleen tästä paassaa. Aha. Jaa. Joo joo, kaikki oli oikein, mutta ei ollut lamppu päällä. No niin. Semmosta taas. Se oli, tuo oli niinku vähän nolo ehkä, mutta... Ei voi mitään, ei voi mitään. Mutta tämä jakso nyt päättyy. Tämä oli kyllä hauska taas leikkiä. Sähkömiestä. Kiva, oli keikka, vaikka pitikin säättää. Se nyt mennessä unohtaa, kun mä tuli noin monta niin tehtävää, mä nyt vähän menin sekaisin tossa. Mutta joo. Kiitoksia, että jatketaan tätä peliä myöhemmin ja... Mä laitetaan tuosta save tuo yli. Noin. Kiitoksia ja hyvää yötä, se on hei hei.